Mihin hävitit kaikki rahat? Kuluivatko ne turhuuksiin ja joutavuuksiin? Menetit kaiken vieraille. Mitä oikein ajattelit? Siitä vaan nyt jokainen vetää niin kuin kotiin päin. Hei sinä siellä, pistäs vähän vauhtia lantioon. Näytä, että suomalainen kyllä osaa kun vaan haluaa. Noin ihan kansainväliseen styliin, you know. Kyllä täältä löytyy vaikka mitä. Finski osaa mitä vaan kun haluaa. Antti mennä siitä niin komeesti kotiin päin.